Kattokaa! Poliisi tuli ja alkoi vaan lyömään, alkoi hakkaamaan ilman mitään syytä. Kunnia kuuluu kansalle! Mitä te teette? Miksi te sammutitte videoinnin? Miksi sitä pitäisi pitää päällä, kun sä et puhu mitään? Mutta nyt kun tässä ruvettiin juttelemaan, niin sä varmaan tiedät, miksi sut on tänne haettu. Rensalo sai ansionsa mukaan. Se oli maanpetturi. Se aikoo ilmastohysterian varjolla myydä ja alistaa meidät EU:n liittovaltiolle. Me ei itse saatais päättää enää mistään. Me tehdään nyt niin, että aletaan kokeilla yksi kerrallaan eri hermokipulääkitystä, jotta selviää, mikä parhaiten tepsii. Mä oon jo löytänyt sellaisen, mikä tepsii. Mä oon mikään laboratorion rotta, jota voi pitää kivussa kuukausitolkulla turhien lääkekokeilujen takia. Tiedätkö, millaista mun elämä oli ennen kannabista? Olisin varmasti hirttänyt itteni, jos olisin sen verran päässyt sängystä ylös. En suostu. En perkele suostu. En pilvi vaikka nirri pois. 1, 2, 3! Är du säker på det här? Vad gör ingenting? Pystytkö näkemään? Pelastusvalta sieltä ylhäältä! Mä en näitä mitään. Anna vaan. Hallå, hör ni? Hitta lämpligt! We might have a problem.